No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden striimin kautta myöhemmin myöskin videomuodossa katsottavana olevan striimikoosteen pariin. Tänään tarkoituksena on avata teidän Tots-paketteja, ehkä Icon-paketteja, mitä ikinä. Ja jos katsot tätä myöhemmin vasta videomuodossa, niin tuolta kommenteista löytyy kiinnitettynä kommentti, mihin mä oon pistänyt tämän striimin highlightit. Hei, tervetuloa, Niklas oli eka, joka pisti chattiin. Katsotaan, miten saapuu jengiä paikalle vai saapuuko ollenkaan. No niin, sieltä saapuu pikkuhiljaa. Morjesta kaikille. Ja jos katsot tätä videona tai striiminä ihan miten vaan, niin heitäpä peukut pystyyn tässä vaiheessa. Ja jääkö tubeen, kysy Ukiboy. Kyllä, jos tässä vaan tapahtuu jotain sen arvoista, että tää jää tubeen, niin kyllä tää sitten jää. Ja vesimeloonille myöskin sinne hyvää joulua samoin. Teetkö Akin Fenwan? Totta kai me tehdään. Levan Totsi saa 5 week footin, noinkohan on, pisti Antti. Voi olla, että saa. En tiedä. Viime vuonna sai. Ehkä saa tänäkin vuonna. Yes. Eli tosissaan tänään avataan teidän päkkejä. Niin jos teillä on paketteja, esim. Noita Valioliiga, oliks ne 80 plus player pikkejä, niin täällä on kaiken näköisiäkin uppeja. Mutta esim. Jos olette tehnyt 80 plus Premier League player pikkejä, haluatte, että mä nappaan teille sieltä Valioliiga-totseja tai Premium Premier League uppeja tai mitä vaan, niin saa pistää invitea. Tuolla videon kuvauksessa on ohjeet. Joo, kyllä me tullaan Akin Fenua tekemään ja testaamaan. Random Roba pisti, että terve, just ikävästi liikkeellä, niin ei voi pitää ääniä, kun kuulokkeista akku loppu. No, ei voi mitään. Kyllä mä Epin HD sunkin viestit näemään, vaan ei ihan kaikkiin vastaamaan. Katsotaan, onko tullut jo jotain invitteja vai mitä keksitään tähän striimin alkuun. Ei ole tullut, tai siis nää on vanhoja, mutta jos teillä on päkkejä, niin heittäkää ihmeessä invitit tulille. This EFL 90 Rated Tots Halvin Fodder, oottakaas tämä vai? Tätä vissiin meinaa. Tässä oli vaatimus? Okei, 83 Rated, okei, tää pitää varmaan tehdä. Paljonko tässä on aikaa vielä? 5 päivää, eli ei kiirettä. Mut Fodder mielessä joo, ei paha. En tätä kyllä käyttäisi, siis sillä jos on vähän heikompaa tiimiä, niin toi ei ole huono kortti, mutta ei se nyt kyllä mun tiimiin mene millään. 16K maksaa, pisti Miksu. Invasin sut Xboxin puolelta, okei. Ehkä tulevissa Fifoissa toi crossplaykin on mahdollista. 75 pikkejä pisti San Remo Velho. Okei, lähdetään siitä liikkeelle. Jos teillä on päkkejä, pikkejä, mitä ikinä, kattokaa videon kuvauksesta ohjeet, niin voidaan avata myös teidän paketteja. Mikäli pelaatte pleikan puolella, boksin puolella, ei valitettavasti tässä Fifassa vielä onnistu. Päivää myös Limalle. Onko sulla muka parempi tiimi? Parempi tiimi kuin kenellä siis? Ja Tuhokone ollut jäsenenä 7 kuukauden ajan, tee FIFA 16 retro, koska 16 servut menee kohta down. Hyvä idea, voidaan, tai mulla itseasiassa tulossakin yksi retrovideo, mikä liittyy FIFA 16. Tein Maldinin tänään pelkällä fodderilla, kova. Akin Fenua on kyllä beast, teki yhdessä Rivals-pelissä 6 maalia. Kova. Mäkin olen kerran Akin Fenuan kohannut tossa. Ei tullut Champsissa vielä vastaan, mutta ei voida liittyä. Sä voit koittaa Remo vielä pistää uuden inviten, mutta ei ainakaan ekalla antanut liittyä. Mä voisin hyväksyä tosta. Yksi kaveripyyntö oli tänään tullut. Miten pääsee deskiin? Riippuu millä laitteella sä oot, mutta no ei se ei ole kovin vaikeeta. Meet sieltä videon alapuolelta, siellä lukee tyyli jotain näytä lisää tai jotain vastaavaa, niin siellä on videon kuvaus ja sieltä löytyy linkit ja näin. Onko Viera ollut hyvä? On nyt joo. Huomisessa RTG-jaksossa näkyy vielä sitten vähän paremmin tai puhun siitä enemmän. Tohon ei voida liittyä. Jos muilla on invitteja, niin heittäkää ihmeessä, jos teillä on päkkejä, pikkejä,
mitä ikinä. Oot kavannut PSM-päkin, niin se mennät varmaan Pleikka Plussa. Mulla ei ole Pleikka Plussaa tällä käyttäjällä, mä pelaan RTGtä. Vähän harmittavasti, mulla olisi Pleikka Plussa toisella käyttäjällä. Niin mä en oo tarvinnut tälle käyttäjälle Pleikka Plussaa, kun mä pystyn pelaamaan ilmankin, niin en oo sen takia tälle RTG-käyttäjälle sitä kyseistä pakettia saanut. Onko Laam Endgame? Vähän siinä ja siinä. On se kyllä tosi hyvä, mut onko se ihan endgame, niin en mä tiedä. Riippuu sun tiimistä tosi paljon. Kyllä mä siitä tykkään, mut ei se varmaan ihan endgame-pelaaja mulle itelle oo. Katsotaan päästääks se nyt takaisin. Avaa se sinne toiselle. Kyllä me voidaan periaatteessa, mut kun mä en pelaa sillä käyttäjällä, niin mä olisin suolainen, jos mä päkkäisin jotain hyvää. Noniin, 10 player pickiä sieltä, niin kokeillaan liittyä tohon. Toivottavasti se oli vaan tuolla yhdellä käyttäjällä, millä ei toiminut, ettei tää on nyt mikään yleinen ongelma. Ois meinaa vähän ikävää. Tein vieran, onko hyvä? Mun mielestä se on kyllä hyvä. Ehdottomasti, on tykännyt. Katsotaan, päästäänkö tähän. Jesse, en voi avaa Xboxin päkkejä. Tai siis kyllä mulla on boksi, mutta sitä ei ole liitetty. Noni, täältä päästään ekat. Isko Disko. Ollaan ehkä tällä käyttäjällä käytykin. Ainakin klubin nimi on tuttu, mutta varmaan ton nimisiä klubeja on kyllä enemmänkin kuin yksi. Et en sen puolesta tiedä varmasti. Sit vaan, että päästäänkö me storeen. Se on yksi asia. Päivittää. Store ei oo saatava. EA? Onks se tosissas? Ootko se? Miksei tää anna mennä storeen? Come on. Kai se nyt päästää. Yes. Noni. Eli hetkinen. Pitiks meidän näin? Miten mä muistan, että ois pyytänyt jotain player-pikkää? Oottakaa, mitä se pisti? 10, ei täällä mitään player-pikkä. Ei kun vai tuleeks ne nyt? Joo, ne tulee nyt vaan. Joo. Eli siinä meillä on 10 kappaletta 80 plus player-pikkejä. Katsotaan, jos tulis vaikka yksi totsi. Mä tuun tekemään näitä myös varmaan RTGllä, mutta ensin pääsen testaamaan teidän käyttäjillä. Loris heti siitä. Siitä on kyllä Team of the Season-kortti totta kai, mutta Community-totsissa. Ja sieltä Atspili Keetta, Jeppi Siepulis, aina joka toinen totta kai. Hei, Inform Romero. Romerostakin, tai se oli siinä Tots-äänestyksessä mukana, mutta ei päässy. Tulkaa ottaa 1v1 FIFA Mobile. Joku voi ottaa, jos haluaa, mutta itse en kyseistä peliä pelaa. Niin ei pysty. Ihan hyvää silleen niinku reitingin puolesta tullu. Informi 87 ja näin, mutta totsia me täältä halutaan. 84 Inform Richarlison sieltä, niin. Ja tuosta sitten Sancho Lukaku. Okei, nice. Koska Sancho oli duplicate, niin ennemmin totta kai 88 Lukakut kotiin. Atspiliketta me saatiin sille jo juuri karvotetaan tosta Reece James sen takia. Ja vielä 3. Tää olisi tosi hyvä, jos saatais vielä yksi totsi, koska noin niinku fodder-mielessä nää on ollut ihan ok tähän mennessäkin. Ja tuosta Fernandinho, ja vielä viimeistä viedään. Hei! 9! Kevyt striimin aloitus! 9-7 Team of the Season sala! Me etittiin sitä motivaatioa omalle RTG-käyttäjälle tehdä näitä. No tässä on nyt motivaatioa enemmän kuin tarpeeksi. Saadaanko hei vaikka 200 tykkäystä täyteen seuraavan minuutin aikana Salahin kunniaksi? Onko meinaa vähän kevyt kortti? Valioliiga totsiin kolmanneksi kallein pelaaja vissiin Manen ja Ronaldon jälkeen ja
Ai että, siis noi dribbling statsitkin. Ja ylipäätään nämä statsit. Ja täällä on vielä upattu toi neljäntähän weak footikin. Tämän takia kannattaa antaa mun avata teidän paketteja, koska pullapuksi pistelee. Semmonen semmoset ekat 10 80 plus player pickkiä. Tää striimi vasta alkoi. Tää oli eka käyttö, jolla me avattiin ja record check. Otetaan se kans. Tommi siellä pyytelee. Aika kevyt. Katsotaan muuten millainen tiimi tällä käyttäjällä on, että no joka tapauksessa Salah varmaan menee tiimiin. Se on ihan helposti, paitsi että siis tää on hyvä tiimi tämä ehdottomasti. Siis silleen tässä on paljon pelaajia, mistä mä tykkään, mutta kyllähän nyt Salah tänne menee. Ainoa vaan, että Caligiuri tietysti, se olisi kiva pitää täällä jengissä, mutta kyllä sä nyt aika helposti saat Salahin jotenkin pistettyä. Vaihtoehtoja on useampikin. Ja te kun pyysitte rekordcheckia, se on tossa. Se on yhdellä positiivinen. Ei se mikään paras rekordi ole, mutta toisaalta overall-rekordi, niin kuin mä oon sanonut, se ei kerro juuri mitään sinänsä, että kuinka hyvä pelaaja on. Mutta joo, otetaan tosta. Ei voi tulla hirveästi enää parempaa. Eikä tällä käyttäjällä tarvitse tulla enää mitään. Mutta One Bissaka sieltä. Kyllä ainakin ei tarvi discardaa. Saa ottaa tosta ehkä vähän enemmän coinsseja. Miten voi olla noin vähän pelejä? Jotkut pelaa enemmän, jotkut pelaa vähemmän. Chatti, pistäkää kuinka monta peliä teillä on tätä FIFAa pelattuna. Mulla on nimittäin yli 1500. Mitäköhän mulla mahtaisi olla? Varmaan yli 1600kin nyt jo. Divaria pyydätte. No otetaan divari-tsekki vielä. Hei, onnittelut Isko-Disko-käyttäjälle. Kevyt aloitus. Team of the Season Salah. 7 divari. Se itse painaa tolleen oikein. No joo. No, 7 divaria kelpaa dominoida Salahilla. Tällä hetkellä mä en kontrolloi. Mä en tiedä, onko tää tekemässä vielä storessa jotain. Ei. Vaihdetaan käyttäjää. Mutta onnittelut Juhkille tuollaisesta pullasta. Onko missannut mitään? No, saatiin Valioliigan kolmanneksi kallein totsi, Team of the Season Salah, et semmosen sä missasit. Divari 7 backlakki, näin juuri. Hyväksytään taas tosta noin kaveripyynnöt, siellä on muutama tullut taas tämän päivän aikana. Nopee tarkistan yhden jutun tossa sitten. Sitten katsotaan noi invitit. Onko sinne tullut jotain? Ei ole tullut uusia. Jos teillä on paketteja ja haluatte hyvää pakettituuria, en pysty takaamaan, mutta äskeisellä käyttäjällä tot Salah, niin heittäkää invitteja tulemaan, niin otetaan teidän päkkejä. Hyväksytään tosta. Tosta vielä. Kevyt aloitus päivälle. Ei tässä tarvii enempää paketteja varmaan ottaakaan sitten Salahin jälkeen, että miten Mane on kalliimpi kuin Salah? Manella on ainakin 5 skillit, niin se vaikuttaa tietysti aika paljon. Aika paljon hintaa. Mulla olisi 8325, mutta mulla on 2 duplicate Alisonia. No sä voit periaatteessa mehumuumi discardaa ne Alisonit, jotta Quicksell Recoverilla. Tai ihan miten vaan. Striimaa mieluummin Twitchiin, paljon parempi striimaa sinne. No ehdottomasti siinä on puolensa, miksi kannattaa striimata Twitchiin, mutta mä tykkään striimata tubeen. Ainakin tällä hetkellä. JH pisti invitein, ei pistänyt mitään viestiä, että mitä hänellä on, joten en tiedä. Onko jonkunnäköisiä paketteja tulossa, mutta katsotaan. Iltaa pelitietäjälle. MP Haaland City. Kuulostaa kyllä paperilla siltä, että Citystä on tulos. Tai City on jo nyt, mutta siis, että City voi olla ensi kaudella ihan sairaan kova jengi. Jos tarjoilu Haalandille pelaaja, jos se istuu vaan siihen systeemiin, niin kuulostaa aika pelottava hyvältä.
Noniin, sieltä tuli invite. En tosissaan tiedä, onko tällä käyttäjällä paketteja, mutta jos teillä on paketteja ja haluatte tavataan tässä striimissä, saatiin just tot salakatsojalle, niin heittäkää invitea. Mutantti kysyi, että onko Jaha ollut kova, niin ei ole kyllä ollut mikään mun ihan lemppari. Mutta en sano suuntaan enkä toiseen. Näette sitten, niin ei voida liittyä, voi ikävä homma. Näette huomiset VL-revut. Silloin voi olla tulossa jotain suht hyvääkin palkinnoista. Ken tietää? En ota sen enempää kantaa suuntaan tai toiseen noihin huhuihin, mutta Haaland iskä on kans pelannut Cityssä, joo, tiiän. Enkunku sai ekan spessukortin tänä vuonna. Kyllä, kyllä. Tuispa siitä vielä pari potmia. Kyllä, kyllä melkein kaivattais. Onko Tots Ronaldo Wörtti ostaa? En mä tiedä, on se kyllä ihan hullu korttisale. En oo itse käyttänyt. Ei pistänyt mitään invaittiani. En tiedä mitä kaveri luuhas. Kaveripyyntöjä kyllä tulee, mutta ei invaitteja. On kohta pikkei. No, pistä sit invaitteja, kun on pikkejä, niin mä voin sit tulla. Noniin, Hippoholt. Saa nähdä mitä kaverilla on. Ollaan monta kertaakin avattu striimeissä Hippoholtin paketteja. Onko vielä avattu mitään iconpäkkejä? Ei olla tässä striimissä iconpäkkejä. Tai pikkejä tai päkkejä, mitään ikinä. Yleensä musta tuntuu moments back. Noniin, no sieltähän semmonen onkin sit vissiin tulossa. Ei ku hetkinen. Joo, sori, nää on vissiin, nää on edellisiä viestejä. 7 pikkiä tuo CR7. Kokeillaan. Ja Huge kysyy, että onko sulla enää tyttöystävää, niin juu, ollaan ihan, tai edelleen Sallan kanssa yhdessä. Citylle ei oo faneja, no kyllä niillä faneja löytyy. Ehkä historiaa ei oo ihan älyttömästi, mutta kyllä niillä nyt uusia faneja on. Onko Wörtti ostaa Cancelon totsia, koska on ite miettinyt sitä? No, se on hintava, mutta varmasti todella hyvä. Nuutti Parkkinen pistet Cancelon tots ylihintainen. En mä tiedä. En ole itse Cancelon totsia käyttänyt, että on käyttänyt vaan. Ai, siellä esitellään tiimiä. Lohjan mestarit. Aika kivoja, muutama pikki tullu. Ja on Dele Alit tehty. Tämmönen ikoni valioliiga. Tää kaipaisi ehkä jotain lisämaustetta melkein. Jotain toista liigaa mun mielestä. Koska siis tässä on kuitenkin 5 kappaletta ikoneja. Niin sais iisisti linkattua. Siis hyvä tiimi ehdottomasti. Pukki on heitetty vissi johonkin SBC:hen, koska täällä sale ennen oli First Owner pukki. Mutta ihan kivan näköinen remi. Mites Stoichkovin tehot? 1 matsi vasta. Tämä on ihan mielenkiintoinen kortti. En tiedä, onko hyvä, mutta ihan hauskoja statseja. Eli 7 pikkiä tuo CR7. Se oli tämän käyttäjän tavoite kautta pyyntö. Katsotaan, pystynkö mä vastaamaan siihen, koska aika kovat paineet asetit. Sakakin on totseissa, mutta objektive. Harry Maguire totta kai. Lohjan mestarit sai eilen rapsun striimis Stoichkovi. Okei. Fernandinho, tuosta noin. Ja 3 vikasta sit kaikki on totseja. Tarkoitin siis 2 vikaa on totsia. Montako totsia on tullut? 1. Mut se 1 oli totsala. Niin ei voi myös hirveästi valittaa. Tuosta portugalilainen tuomaan tuuria viimeiseen pikkiin, nimittäin siellä on totseissa aika monta portugalilaista tarjolla. No, sininen kortti sentään, Rodri. Se on valioliiga huonoin tots varmaan. Silti silloin hyviä statseja. No, en onnistunut CR7 nappaamaan, mutta se on tämän striimin toinen valioliiga totsi.
olikohan näitä tarkoitus avata? Ja se mainitsi vaan pikeistä, joten Hippoholt, okei, joo, täällä on liikakohtaisia, juu, ei näitä kuulu nyt avata. Ei mitään, en onnistunut CR7 saamaan, mutta se on siellä nätti remmi, ehkä jotain just toista liikaa koittaisin miettiä, ainakin myöhemmin. Mutta Rodri napattiin, preview-päkin ottaa siitä vielä kaveri. Ja tosta noin. Jatketaan seuraavaan. Ai se osti se. Okei, niin siinä oli hyvä position modifier. No voidaan sit nopee vielä katsoa, koska tää myy 5 000, niin... Sehän on profittia siitä coinsit talteen. Noin, easyt manit preview packillä. Ja seuraavasta preview packista sitten se rollerokkaa. Laita touch counter, aivan. Pites, no en mä nyt tässä kesken striimin ala sitä säätämään. Vaihdetaan käyttäjä, emme tässä enempää noita preview-päkkejä viitti katsella, mutta kiitokset Hippoholtille joka tapauksessa. Nyt pikit, 85x20, otetaan toi ekana, sit voidaan ottaa noi pikitkin mahdollisesti. Iltoja Ollille. Jääkö tubeen? Juu, ehdottomasti jää, kun sanoin aikaisemmin, että jää tubeen, jos tulee jotain sen arvoista, ja kun toi totsala saatiin, niin ehdottomasti jätetään myös tubeen. Noni, sieltä tuli Vilkulta. 85x20 pitäisi olla täällä ainakin. Sieltä voisi jopa odottaa jotain hyvää. Vörtti ostaa tiesin tots. Jos varaa, niin osta ennemmin toty. Otetaan tiimiarvostelu... No joo, viimeksi mä viisi unohdin ottaa tiimiarvostelu. Mä en tänään liikaa ota mitään tiimiarvosteluja, koska keskitytään nyt paketteihin, kun on valioleikatossa. Mutta ihan nopeeta. Synttäri Cristiano siellä kärjessä. Tykkään ehdottomasti. Onko First Owner? No onhan se. Ja ei edes maalia per peli. Kyllä pitäisi olla, mutta siellä on kovat Cityn puolustajat. Nacho saanut upin 91. Nätti kortti. Frenkistä ehdottomasti peukut. Tykkään tiimistä. Jotain erilaista, nimittäin Moments Van Bastenia ei kumminkaan ihan liikaa kohtaa. Siinä on maalintekijä vailla vertaansa. Mutta täällä meillä on ilmeisestikin aika kivaa pakettia. Noni, pistetään tohon äänestys. Saadaanko me vähintään 3 totsia? Venatkaa hetki. No niin, eli sieltä voitte käydä äänestelemässä, että saadaanko vähintään 3 totsia tästä 85x20 päkistä. Eli siellä on nyt paketeissa nämä, onks ne IFL-totsit ja totta kai valioliikatotsit. Teetkö enää Snipuks-kanavalle videota? Ainakaan tällä hetkellä en oo tekemässä. En sano juuta enkä jaata suoraan myöhemmälle, mutta ei ole just nyt kyllä suunnitelmissa tai motia. No niin. Reilu 70% uskoo, että saadaan. Tällä hetkellä tasan 70%. Lähdetään avaamaan ja toivotaan, että saadaan. Jos ei se ole totsi, se on niinku niin iso floppi. No totta kai se on totsi. Portugali! Bernardo Silva. No, vaihtoehtoja oli useampikin totta kai Portugalin tullessa. Ja tällä oli jo First Owner, Untrade, Cristiano. Totta kai silti varmaan Tots-rolle kelpaisi, mutta hei, yksi pessukortti rolle päkättynä per käyttäjä, ei voi enempää odottaa. Mutta kyllä tuokin on ihan nätti kortti ja siellä alla voi olla muutakin, kaiken näköistä. Ja siellä on 4 totsia! Portugalin pojat Bruno ja Bernardo. Siitä sitten myös pari EFL-totsia, Cooper ja Keane, eli vastaus on, tuli vähintään 3 totsia. Ja parit 89, duplicateissa 3, mitä sieltä löytyy, ehkä 1 totsia vielä ei, se on duplicate Güntherit ja Morenot. Mitä mieltä, V vai L? Koska nämä totsit, mitä täältä tuli, ei ole mitenkään älyttömän arvokkaita, Bernardo ja Bruno on joku 100 000 pintaa muistaakseni, Bernardo vissiin vähän enemmän. Ja nämä totsit nyt ei mitenkään kalliita ole.
pieni V, V-fotteria. Ainakin totseja tuli kivasti, ei mitään ihan crazyä, mutta kyllä selkeästi enemmistö on ainakin sitä mieltä, että tämä oli kuitenkin V-paketti. Onhan tässä kivoja kortteja. Voi olla, että menee Bruno ja Bernardo, tai ainakin jompikumpi myös sun tiimiin. Täällä ei vissiin muita päkkejä ollut, ja me arvosteltiin jo tiimikin, niin voidaan vaihtaa käyttäjästä toiseen. Kiitokset Vilkulle tästä paketista. Nyt ois, niin joo. Otetaan nyt noi, täällä oli ilmeisesti jonkunnäköisiä pikkejä. Ei ollut sen tarkemmin vissiin. Oliko se määritelty? Mitä tossa luki? Joo, pelkästään pikit mainittu. Mä hyväksyn kohta taas kaveripyynnöt kyllä. En mä niitä ihan koko aikaa hyväksy, mutta kaikki aikanaan ja näin. Jihoo, viimeksi vissiin kun sä invasit, niin ei hetkinen, ei mun mielestä toiminut silloin. Pistääkö tää kaveri nyt invaittia? Vai antaako odotuttaa jälleen kerran? No mä hyväksyn ne kaveripyynnöt vaikka tässä välissä. Ei se vissiin pistä. Vaihdetaan seuraavaa, koska mä odotin jo aikaisemminkin. Niin PPL 4 kappaletta. Voidaan me toi koittaa, jos toi toimisi. Siellä olisi kuitenkin ihan hyvä päkki. Onko totsit draftissa? Tänään kun aikaisemmin tein, niin ei niitä juurka ole. Mane on ainakin saatavilla varmasti draftissa, mutta mä en ole varma noista muista. Mikä on mun lempi FIFA? Mä tykkään FIFA 22 oikeesti tosi paljon. Ei se lemppari oo, mutta siis varmaan FIFA 15 tai 14. Ne on tosi kovia. Mihin voi laittaa inviä? Miska tuolta videon kuvauksesta löytyy kaikki tarvittavat ohjeet. Joo, ei pysty liittymään, niin mä muistelinkin, että tähän käyttäjä, tai tällä käyttäjällä ei aikaisemminkaan onnistunut. 5-7-5 plus pikkiä, ne ei ole ehkä ihan hirveä, mutta 8-3-5 toimii. Hän ei kyllä pistänyt invaittia, mutta jos Vilumar liittyy kohta itse tähän ryhmään, niin sitten voidaan kyllä availla. MP:t FIFA on ilmainen PS Plus jäsenille. Mun mielestä hyvä homma. Hyvä homma, että niin tulee vaan lisää pelaajia ja ehkä joku sitten innostuu sitä kautta FIFAsta enemmänkin ja alkaa sitten pelaamaan myös ensi vuonna, niin ei mua haittaa ollenkaan. Ja sitten taas ei ole mitenkään väärin niitä kohtaa, jotka on maksanut FIFAn tai ostanut FIFAn rahalla, koska kuitenkin näin myöhään vasta FIFA tuli saataville, että tietysti tätä FIFA 22 elinkaarta ei nyt niin älyttömästi ole enää jäljellä. Toki mä pelaan ihan loppuun asti 2-2, että vasta kun 2-3 tulee, niin otetaan. Täällä olisi 5x83 plus. Otetaan tuosta auki. Taisi ollut myös ihan hyvä ottaa community totsien aikaan, mutta voisin kyllä valioliikankin säästää, mutta ei ollut mitenkään älyttömän hyvä tuo. Paketti tällä kertaa, Edi Cavanit ja Asensiot. Siellä oli joku toinenkin päkki, mutta kaveri discardaa. Mä katsoin, mitä tää pyysi. 9 millin. No voidaan me se nopea ottaa tiimiarvostelu. Tosta vielä tollanen ja sieltä Ronaldo. Ja homma toimis. Ei sitten. MP9-kolan gang Alison. No sanotaanko, että ylihypätetty kortti. Mä en oo itse sitä niin paljon fiilannut. Mutta on se silleen ihan jees, mutta vähän ylihypätetty. Ihan kiva jengi sinänsä. Tai siis tosi hyviä pelaajia.
Haluaisin päästä testaamaan just jotain Moments Eto ja Bestia, jotka toki on Swapsista saatavillakin. Mutta se mitä mä neuvoisin itse henkilökohtaisesti olisi varma, älä nyt klikkaile, kun tää klikkailee itse samaan aikaan. Joo, Rolle, 1257 peliä, aika kevyt, mutta niin se, tai no joo, mitä tohon keksis? Mun mielestä olisi hyvä vaihtaa, siis kun tää RB:nä ei ole ehkä niin älytön, niin silleen, että saisi Timberin Fulkemille, niin mä ehkä koittaisin tänne miettiä jonkun toisen RB:n. Ehkä Ikoni RB:n tai jotain. En mä tiedä. Mutta kivan näköinen remmi ja vaihtopenkilläkin on kivasti erilaisia kortteja. Militon Captain kortti kans päkättynä. Mä en oo tyyli ikinä kohdannut tätä. Silloin ehkä tuli, kun se oli uusi kortti, niin kerran vastaan, mut se oli silloin aika hintavakin, mut ei oo tullut kyllä pahemmin itellä ainakaan vastaan. Mä en nyt ihan hirveesti noita tiimiarvosteluja tässä otan, kun te nyt pyydätte, siinä menee aina oma aikansa. Milloin Salla päättää drafti? En tiedä, onko sellaista tulossa. Katotaan. Ja katson kohta kaveripyynnöt, kyllä. Voinko tehdä drafti? En tiedä. Jos drafti olisi totsi, olisi enemmän motia. Mistä nimi Harjar? Se on ihan täysin random. Se oli tyyli eka, mikä tuli mieleen, koska ei tää käyttäjä alun perin tehty sille, että se olisi mun RTG-käyttäjä tai käyttäjä, millä olisi mitään merkitystä, mutta niin siinä vaan pääs käymään, eli sille nimelle ei ole mitään sen isompaa merkitystä. Jaha, semmonen. No, kokeillaan seuraavaa sitten. Voidaan ottaa Limalta tosta ihan pikainen tiimiarvostelu. Sieltä tuli. Noniin, otetaan eka ne pikit ja sit tiimiarvostelu. Mutta niin, me ollaan arvosteltu Liman tiimi varmaan useammin kuin mitään muuta tässä striimissä. Tai ylipäätään niin kuin näissä striimeissä, ei nyt tänään, mutta aikaisemmin. Niin en halua ihan liikaa aikaa käyttää siihen, vaikka varmasti hyvä tiimi onkin. Thiago Silva, solidi, legendaarinen toppari sieltä heti alkuun. Ja sieltä Wan-Bissaka. Kyllä mä oon tekemässä ei se ollut niin hyvä. No mut kuitenkin, Team of the Season, Alexander Arnold, kyllä kelpaa, että 580 plus player pikistä yhdenkin totsin saaminen on jo voitto, ehdottomasti, ja Trent on semmonen aika medium valioliikatotsi, että ei missään nimessä niitä kalleimpia, mutta on siellä myöskin useampi halvempi. Se on ihan jees RB, loistava pallollisesti, pace on suht hyvä, ei mikään nopein laitapakki tässä vaiheessa, mutta ehdottomasti kaikin puolin peloutuskelpoinen. Varsinkin toi passing on niinku ihan törkeen kova laitapakiksi tai ylipäätään mille tahansa pelipaikalle melkeinpä. Ja 99 stamina totta kai tärkeä laitapakeilla, että jaksaa painaa. Siitä kenties Limalle uutta RB:tä. Ja viimeisenä, otetaan check. Kuitenkin 84, niin jos se on tradable, no ei oo. No, keksit Chiekille jotain käyttöä tai discardaa. Ihan miten tykkäät. Mutta kuitenkin. Ja sieltä löytyypi. Nopeasti lupasi arvostella Liman tiimin. Saa nähdä, pysyykö Timber ja Mazraoui tiimissä kauaa. On kyllä ihan kivoja kortteja, mutta esim. Onhan se Trent huomattavasti parempi kuin Mazraoui. Ei toki suoraan sinänsä linkkaa, mutta ehkä löytää tiensä tiimiin. Antonin totsi. Ehdottomasti kivoja Ajaxin pelaajia. Melkein sen Gravenberghin tää kyllä vaatis vielä. Ois sitten perfect Ajax
tiimi tai Ajaxin oikea puoli, mutta tämmöisenäänkin tykkään. Siellä on muutama mun lempi SBC tässä pelissä. Jeppistä jepulis. Kasi 3 plus päkki ja joku toinen päkki. Mysteeripäkki. Noni, sieltä tuleekin taas partiin, vai otetaan vaikka tää kuulosti ehkä houkuttelevimmalta. Ja voidaan tähän väliin nopeeta ottaa noi kaveripyynnöt kanssa, kun siellä aloitti näytön jakamisen. No, katsotaan. Noni, nyt sieltä tuli ihan peliistuntoonkin. Invaitti. Ja kebab-poika, kun kyselee tuloja, niin se on kaiketi mun oma asia. Mutta jes, 80 plus player-pikkejä, 4 kappaletta, jos näistä saadaan totsi. Se on tosi hyvin, että äsken 5 tuli totsi, saadaanko jopa 4 samanmoista. Ilkei Kyndokkan ekana, seuraavana Matip tuosta pois. Miten musta tuntuu, että tää 3 on joku hyvä? No, Vardi sieltä niin. Ja viimeisenä Atspiriketta. Ei mitään sen erityisempää. Ja eikö täällä ollut sit vielä joku lisäpakettikin, eli 83 plus kertaa 5 valioliigapäkki. Täältä voisi totsia, en mä tiedä odottaa, mutta toivoo ainakin vähintään. Ai. Luke Shaw, tää oli tähän mennessä huono onnisin käyttää. Meillä on ollut hyvää tuuria tänään paketeissa. Mutta oli ihan puhtaasti vaan huono. Pahoittele, mä en pysty ihan kaikille tuomaan huikeeta tuuria. Mutta kiitokset kuitenkin, että saatiin parit pikit ja päkki avata. Niin ne kaveripyynnöt otetaan nyt tosta. Ja tosissaan, jos teillä on myös paketteja ja haluatte tavataan tässä striimissä, niin videon kuvauksesta löytyy ohjeet. Ja semmonen pieni pyyntö mulla olisi, että saataisiko vaikka 300 tykkäystä täyteen seuraavan minuutin aikana. Tällä hetkellä nimittäin 247 näyttäisi olevan counterissa, niin muutama like siihen lisää ja olisin kiitollinen. Mitä niillä TOTS-swap-tokeneilla tekee? No niillä voi esimerkiksi hankkia Guaranteed TOTS-paketteja tai muutama Moments-ikoni on tarjolla ja mitä kaikkea muuta siellä sitten onkaan. Ja 301 tykkäystä näyttäisi olevan tällä hetkellä. Kiitos kaikille, että saatiin 300 likeä täyteen. Tästä jatkuu 80 plus player pikit. Mitä seuraavana? Hoi Barry. Ei niin älytöntä, mutta otetaan nyt kaikki, ei oteta niinku joka toinen kerralla, vaan otetaan kaikki täysin putkeen loogisessa järjestyksessä. Thiago Silva vai Gündoğan, easy valinta. Silva huomattavasti legendaarisempi pelaaja. Nyt käy vähän hitaalla tää share play. Et tässä menee minuutti per pikki, mutta menköön. Ja me just napattiin Trippier. Ota vaikka John Stones tosta. Toki Trippierin voisi käyttää johonkin SBC:hen, mutta 84-osetkin on niin halpoja tällä hetkellä, että etpä sä siinä hirveästi menetä. Toka vika. Ja toinen Silva. Ois pitänyt... No kyllä mä Silvan tosta otan kuitenkin. Ois pitänyt vaan ottaa se Gündoğan, niin ei ois duplicate. No, Silva on niin hyvä, että niitä voi pistää koko klubin täyteen ja Kovacic tosta. Semmoset, oliks täällä vielä jotain muu? Mun mielestä tossa oli kaikki, mitä tällä käyttäjällä oli, eli voit sitten hoitaa Silvan, miten haluat. Joo, kyllä, ei ollut mainintaa muista kupikeista. Kiitoksia näistä muutamasta. Ei tällä kertaa totsia kuitenkaan.
10-80 plussaa. Kelpaa. Elmer, mä vastasinkin tohon Pleikka Plus-päkkiin, mutta siis mulla ei ole Pleikka Plussaa mun RTG-käyttäjällä. Vissiin tiimiarvosteluukin kaipaa, mutta otetaan ekana noi pikit ja sit katsotaan tiimi nopeeta. Jos vaikka saatais täältä jotain valioliikatotsia kenties tohon tiimiin, niin olisi nätti homma. 10:stä se on hyvinkin mahdollista, ainakin eka Pepe kyllä tuollaisella kelpaa aloittaa. Mun pitäisi tyyliin kiinnittää muutama vastaus, nimittäin täällä on ollut samoja kysymyksiä. Tiedätkö Akin Fenua SBC vastaus? Kyllä. Koska avaat PlayStation Plus-paketin? No kun ei ole Pleikka Plussaa tällä käyttäjällä, vaan mulla on toisella käyttäjällä. Ja mitä muita kysymyksiä kysytään koko ajan? Oi, Trent jälleen kerran. Se oli päivän toinen Trent. Ja molemmat trendit tullut näistä 80 plus player pikestä, kuten on myöskin Sala tässä striimin alkupuolella. Eli kyllä nämä ihan mun mielestä hyvään tahtiin on antanut kyllä, että ei nyt tietysti joka käyttäjällä olla mitään älytöntä pullattu, mutta sellaiseen tahtiin on kuitenkin valioliikatotseja napattu, että ehdottomasti koitan näitä myös omalla käyttäjällä. Otetaan Trippier 84 kumminkin. Ehkä sä teet sillä jotain, ehkä et. David De Gea. Täällä oli muistaakseni myös De Gea, se touch-kortti maalissa tässä tiimissä. Tiedätkö Fifanu? Oi, kato! Katoin chattia samalla ja Brunohan sieltä ilmestyy näyttöön. Toinen jo 10 sarjasta. Se toki on jo valmiiksi sulla. En tiedä, onko Untrade-versiona jo. Jos on, niin vähän unlucky. Okei. No. Pidetään toi Bruno tuolla duplicateissa toistaiseksi. Niin, sit FIFA-noobista, niin joo, tuttu kaveri. On nähnyt muun muassa, eka tuli tutuksi Kapen striimistä, mutta sit myöhemmin on myös joitain hänen TikTokkeja katsellut. Ja Twitch, jotain striimiäkin mä kyllä muistaakseni seurasi häneltä. Oisko ollut joku VL-live. Mut joo, 2/10. Ei oo huono. Ikävä vaan toi Bruno duplicate, mutta näitä sattuu. Ja chatille kysymyksen, jos olette pelannut tuolla Brunolla, niin onko kyseessä kovaluokan kortti vai ei? Itse en ole testannut, mutta ei ole ainakaan hinnalla pilattu. Nopeeta tiimitsekkaus, ei sulla olisi Bruno tiimissä ja se oli duplicate, niin en mä nyt tiedä, oliko se niin toivottu, mutta ihan hyvää fodderia vähintäänkin. Niin ja sulla on Trentistäkin. No kävi kyllä vähän huono, no olisi sulla ollut kyllä Diaskin valmiina ja Jotakin Untradena, että olisi sieltä muitakin duplikeitteja voinut tulla, mutta siis no, sä voit valita punainen tai sininen Trent ja näin. Eli vähän fodderia, ihan susi se kortti. Ja ei mun mielestä Bruno näytä mitenkään ihan älyttömän hyvältä, mutta on sille hyviä statsejakin. Mutta tietyt statsit ei ole ihan sillä tasolla, mitä mä haluaisin, että sen takia en ainakaan itse mieti omaan tiimiini. Moments Kaka ja Ronaldo, siinä on kyllä kaksi kivaa prassia ehdottomasti. Kiitokset Tommille ja saatiin pari totsia. Harmi, että sulla oli ne periaatteessa jo. Vaikka Trent ei suora duplicate ollut, jos sä vaikka tykkäät enemmän touch-designista, niin sitten tietysti tuo oli ihan voittopikkikin. Siellä on joku kysynyt lempiolutta, niin mä en juuri koskaan juo olutta, joten paha mennä sanomaan. Sanotaan näin, että jos mä joskus joisin, niin se olisi varmaan Sandels, mutta siis en mä edes varmaan tunnistaisi eri olutmakuja. Ei oikein maistu, niin paha sanoo. Otetaan tiimiarvostelu sitten, kun ollaan noi päkit otettu. MP Declan Rice IRL, kovan luokan pelaaja.
Ehdottomasti. Ai siellä oli tämmöset kaksi. Okei, no näistä ei hirveesti odottais. Mä teen 1.5 minuutin tiimiarvostelun. Kelatkaa, kun täältä olisi sitten tullut se Ronaldo. Eli sieltä löytyy. No nyt on vähän vähän ehkä enemmän semmonen, mä en tiedä, voiko sanoa budjettitiimi, et ei ehkä niin edistynyt kuin joidenkin katsojia, mutta voi olla, vaikka tää on saanut Pleikka Plussan kautta Fifan ilmaisena, ja sit taas pitää suhteuttaa, että mä aina ehkä vähän katson tietystä näkökulmasta tiimejä, kun mä itse pelaan Fifaa niin paljon, niin totta kai mulla on semmonen suht hyvä jengi, vähän väkisinkin, mutta täällä on hyviä pelaajia. Pelaajia, jos mä tästä tiimistä tykkään, on ainakin Konatten Future Stars ohjaajiepa, Lafonte on OP Veska, Martinson briljantti kortti. Zinchenko, jos City olisi voittanut, olisi hyvä. Tämmöisenään, ei se huono ole, mutta ei mikään silleen paras. Kultakantte ja kultamessi ja kultakimpempe menettelee. Mutta ei nyt paha tiimi. Mutta joo, katsotaan seuraavaa. Seuraavaa sieltä. 83x5 ja PP Fodder loppu. Katsotaan. Mikä sun TikTok on? Mä en tee TikTokkeja, mutta mulla on TikTok-käyttäjä kyllä, Snipuks virallinen nimellä muistaakseni löytyy, mutta siis mä en oo tehnyt TikTokkeja johonkin tyyliin melkein about vuoteen varmaan. No niin, eli siellä oli se joku. Mä en ihan saanut tosta viestistä selvää, että oliko siellä jotain oli siellä pikkejäkin. Pelin jakamisen yhteys saattaa loppua. Okei, koitetaan avata nopeasti. Ekasta heti Inform Berisha. Very nice, very nice. 93 pace, 95 physical. Skip. Hernandez. Ja okei, nää on näitä 75 vaan vissiin kaikki. Lima ei oo snappiä. Saka tosta. Elkuts Pro oli 83x5. Katsotaan. Nimittäin tässäkin on sellainen. MB Kebab. Hyvä, ainakin joissain paikoissa. 88+, Englanti. Harry Kane. Josta tuli varsin kiva Tots SBC. Tai kiva ja kiva. Jakaa mielipiteet. Mutta hyvää fodderia tuo normikin. Ja 12 pikkiä. Katsotaan vähän alemmas. PL pikkiä 4x14. Aika paljon täällä on taas. Ei ihan kaikkia katsoa. Maltti on valttia, jos venahtee tavan teidän paketteja. Niin kyllä tässä koitetaan käydä käyttäjiin mahdollisimman nopeasti. Ja siellä on 85x20, olen ehdottomasti kiinnostunut. Mut venataan hetki, jos Miska pistäis ton invite. Nyt tulee viestejä paljon, mut ei oo tullut vielä Miskalta. Miska laittoi chattiin, että laitoin kutsu. Ei oo tullut tänne ainakaan. Ei oo näkynyt. Tai sit mä jotenkin missasin sen. Kun nyt tulee koko ajan vaan viestiä. Ei, tossa! Okei, oli siellä. Noit tuli niin nopeet tossa, niin. Hetkinen. Eikö se nyt antanut mun liittyä? Mä painoin mielestäni siitä. Kokeillaan uusiksi. Noin! Ei voida liittyä. No, sitten seuraavaa. Eli sitten täällä oli ainakin se
Finvikin 85x20. Ollaan yksi tämmönen tässä striimissä avattukin jo. Ja sieltä napattiin 4 totsia muistaakseni. Bruno ja Bernardo. Voinko koittaa uudestaan? Kyllä sä voit, Miska, pistää vielä toisenkin, jos haluat kokeilla. Mä nopeasti avaan tän eka tän Finvikin paketin. Sitten voidaan vielä testata uusiksi, jos se toimis. MP, kun sai Moments Eusebio. Aivan todella kova kortti, kyllä kelpais itsellekin. Ootko harrastanut futista? Joo, oon. Mun futisvuosista on toki jo useampi vuosi aikaa, mutta oon mielestä pelannut kuitenkin ainakin plus 10 vuotta. No niin, täällä oli 85x20 ja näköjään joku toinenkin. Joo, toi säästetään. Mutta heitetään taas tähän äänestykset niin kuin viimeksi. Otetaan itse asiassa sama äänestys, koska mun mielestä se on hyvä. Eli näette ihan kohta. Ja itse asiassa pistetään vähän kovemmaksi. Pistetään tällä kertaa 4 totsia. No niin, sieltä voitte käydä äänestelemässä hetken aikaa, tuleeko vähintään 4 totsia tästä kyseisestä 85+X20 paketista. Viimeksi nimittäin, kun avattiin tämmönen, niin tuli tasan 4 totsia. Niin pystytäänkö vetämään jälleen kerran se vähintään 4 vai? Vai? Feilataanko totaalisesti? Ihan just avaan tosta. No niin, nyt on vähän tasaväkisempi. 60% suunnilleen uskoo, että väkätään se vähintään 4 totsia. Katsotaan miten käy. Come on, nyt. Kelatkaa, kun ei tulisi yhtään totsia. No ei, totta kai sieltä tulee siis totsi. Skotlanti, ei. Bannan, ei näin. Ei näin. Voiko edes olla yhtään valioliikatotsi? Mä koitan miettiä, että mikä on se alhaisin rated valioliikatotsi. Onks niistä yhtään? Nyt oli kyllä semmonen ällä. Tähän verrattuna niin se edellinen, mistä tuli Brunot ja Bernardot, niin oli kyllä maukkaampi. No huhhuh, kun oli heikko. Tän takia mua Rodri 90, joo. Eli ei olisi edes mahista mihinkä valioliikatotsiin. Rodria mä mietinkin, mutta sit mä koitan, että jos siellä olisi vielä joku. Aivan todella heikko. Tän takia mua pelottaa swapseista ottaa jotkut fodder-paketit. Kun se voi olla ihan tällaista kuraa. Kun siis joku 88 suorista ja kroositkin, ei nekä myy juuri mitään tällä hetkellä. Et siis fodderihinnat on aika alhaalla. Niin ennemmin mä otan swapseista jotkut ikonit, joilla ainakin voin sitten pelata. Sitten jos käy näin, niin sit vaan itkettää. Kiitokset Finvikille, että päästiin avaamaan. Olen pahoillani, että oli noin järkyttävä itse paketti. 83x25. Kelpaa. Aivan, meidän piti ottaa toi Miska. Okei, me kokeillaan nopea toi. Mä lupasin kokeilla Miskankaan uusiksi. Mikäs olikaan se Miskan käyttäjä? Se oli joku Miska. Onko se pistänyt Miska invaittiin uusiksi? Täällä ei ainakaan näy sua viimeisien minuuttien aikana, ellei mä oon sokee. Okei, mä en ainakaan nyt spottaa Miskaa. Oho, nyt mä poistan vahingossa täällä viestejä. Pistä Miska uusi invite, niin sit voidaan ottaa auki kyllä. Tai siis testata, että toimiks. Viimeksihän se ei toiminut. Aikooko kukaan katsoa Viisujen semiä tänään? No mä itse asiassa aion katsoa se. Ainakin sitä ennen lopetellaan, mutta eipä sinne nyt, tai siihen on vielä mikään kiire muutenkaan. Et kyllä me ehditään tässä avaamaan vielä paljon paketteja. Täällä on nyt kivoja päkkejä mahdollisesti tarjolla.
Nyt tulee vaan niin paljon viestiä, että... Et. Vaikea edes hahmottaa. No ei vaan. Joo, Miska, mä huomasin, me kokeillaan tämän jälkeen se sun... Venataan, että store... Ai, me katsotaan jakajan peli, eli levu avaa vaan sit, kun oot valmis. 82 plus X. 25 paketti. On paketilla koko ajan näköä, mutta onko totsia siellä sisällä? No onhan siellä! Nyt jotain parempaa. Kun Bruno Fernandes, 93. Tää ei oo huono 82x25 mun mielestä. 85x25, vai oliko se 20-sestä? No oli, olisiko 25, jompikumpi. Se ei olisi niin hyvä, mutta 82 plus kun on taattu, niin... No joo, vaan yksi totsi, ellei duplicateissa ole muuta. Eihän se mikään älytön on, 188, 187. Ja loput aika low rated. No joo, en mä tiedä. Silleen mä en liikaa odottaiska tosta päkistä. Tuli sieltä kuitenkin totsi, mutta Bruno ei ole missään nimessä paras totsi, mutta hei sentään valioliiga totsi, ettei... Pelkästään EFL-totsia. Kiitokset, I'm Levu, tosta päkistä. Ja sitten kokeillaan uudestaan, kun lupasin testailla, että toimiiko nyt Miskalla vai ei. Menin seuraan sua TikTokissa, kiitos Jerry, vaikka mä en kyllä TikTokia tai TikTokiin teekkä videoita, mutta eipä se haittaa, jos siellä haluaa seurata. Pitäisikö tehdä Akin Fenua? Pitää! Siis tohon hintaan suosittelen. Joo, ei se toimi Miskankaan vieläkään. No, sit vaan seuraavaan. Toi Salahin. Otetaan tää 84x25 marjamies. Kaiken ties. Kainalot hies. Ansu Fati vai Dembele? Kyllä mä ite tykkään Fatista enemmän. Kyllä Dembele on vielä tasoltaan siis kovempi. Sit kun Dembele on hyvällä pelipäällä, niin se on ihan sairaan hyvä. Olisiko Wörtti ruveta grindaa Moments Maldinia, kun toi mit ei ehkä olisi endgame-lappu, mutta se PIM olisi. Ei missään nimessä huono vaihtoehto. Mun mielestä se on yksi, jos menee tiimiin, niin kuin varmaan menee sua kerran nyt mid Maldini, niin mun mielestä ehdottomasti järkevä, yksi parhaista ikoni SBC, mitä sä hetkellä on. Toki riippuu paljon tiimistä, mutta just sun tapauksessa niin suosittelen. Tästä lähtee 84x25, vähintään 3 totsia mä pyydän. Ja sieltä isketään. Okei, mä en tiedä kuka tää on. Itävalta. Weiman. 91. Siellä voi olla valioliikatotseista ainakin Rodri. Ja Memeboy pistää sieltä euron. Kiitoksia, kiitoksia. Päivän eka donate. Saadaanko se 3 totsia? Se on kuitenkin mahdollista. Sitä mä pyysin. Saanko mä sitä? Mä sain 3 totsia, ja mä sanoin, että valioliikatotsi on mahdollinen, niin no siinähän se on. Rodri paistattelemassa auringossa, ja sen lisäksi myös Englannin paras veska Cooper. Ei mikään älytön silleen, että yksikään näistä totseista ei muista mitenkään crazy hyvä, että näillä EFL-totseillakin, niin nämä skillit ja weak footit ei ole yleensä ihan parhaalla tasolla, mutta no, totseja joka tapauksessa. Ja check sieltä vielä viimeisenä. Tai en mä ihan turhaan mä sen discardan. Sä voit tehdä sille mitä sä haluat, marjamies. Mutta nopeasti päivitän tosta ton uusimman lahjoittajan. Mitäs se oli? Euro. Euron kilisi kassa. Ja sitten seuraavaan 10x80 plus ja Defenders 81x3 ja tiimiarvostelu. Okei, mennään.
No totso ja totsuppe, et sinänsä aika kiva. Juu, on noilla silleen käyttöä. Poppariosastoklubin nimi. Ja tästä lähtee popparin tuoksuiset player pickit. Kova aloitus, Bruno. Eikä ole edes duplicate toisin kuin parilla käyttäjällä me ollaan Bruno napattu. Aika monta Bruno meinaan ollaan saatu. Koska toi kolmas tai neljäs? Vähintään kolmas tässä striimissä. Ehkä neljäs tai tyyliin viideskin. Kysymys kuuluu, saadaanko me vielä toista totsia 10 pikistä. En pitäisi ollenkaan mahdottomana. Pereira... Back to back. Mä otan nyt Lennon, ettei turhaa duplicatea, kun täällä oli se joku Defenders backkikin. Niin voidaan sit se avata kans. Ai mikä on mun kanta UCL-finaaliin? No, siellä ei ole joukkueet, mitä mä olisin halunnut, mutta mä toivon, että Liverpool voittaa. En heitä vielä tulosarvausta, mä heitän sit vasta tulosarvauksen, kun teen kyseisen tsemppäri-draftin. Mutta toivon... No se on vähän kun mä en tykkää Liverpoolistaka. Sille Alisson, saatiin toinen totsi, se on toki duplicate, mutta otetaan vastaan. Voi olla, että se on jopa tradable. Ehkä on. No ei oo, ei tietenkään oo. Mutta siitä huolimatta ei paha. Mut niin, en mä tietenkään halua, että Rellu voittaisi UCL, mut en mä toivo myöskään silleen, että Liverpool voittaisi. Toi on vähän silleen kaksi joukkuetta ja kummastakaan mä en tykkää. Alissonin duplicatein voit hoitaa myöhemmin, käydään ottamassa tiimiarvostelu, Defenders Back voidaan jättää jollekin toiselle päivälle. Kiesa Concept-pelaajana samoin Cordoba. Onko ne heitetty SBC:ihin vai onko ne vasta tulossa tähän tiimiin ja sen takia konsepteja? En tiedä, mutta ihan ok tiimi. Ei mun mielestä mikään ihan crazy, mutta ihan ok. Et silleen Ranskan liiga, Serie A-hybridi, ihan nättejä linkkejä muutama ja jotain ekstraa tää tiimi kaipais, mut ei tää huono oo siltikään. Kun Barellan totsi sit, kun se tulee tohon keskikentälle ja homma toimii, puskasin, no toikin puskasversio on kiva. Kyllä mä tästä tykkään, mutta jotain se vielä kaipais. Son penkillä, oliko? Oliko se ihan omistettu totson? Mä en edes kattonut. On. Joo, ehkä mä kyllä... Ehkä sä et halua valioliigaa. Sulla on täällä kuitenkin Trent ja Son ja Ali ja... Me päkättiin just Brunoki. En mä tiedä, menisikö se tiimi, mutta itse kyllä melkein rakentaisin toisen puolen tätä tiimiäni valioliigaa. Mun mielestä se kävisi vaan järkeä, että Sonit ja Alit ja Trentit mielellään tiimiin. Kuitenkin tehnyt Ali SBC:nkin. Sanotaan niin, että tässä olisi mun mielestä niinku potentiaalia vielä parempaankin. Tai siis silleen, että sulla on penkillä ne melkein parhaat pelaajat. Mutta joo, kyllä tuosta hyvän tiimin saa, varsinkin jos vähän otat vielä penkiltä pelaajia kentälle. 83x5 pikkejä, 100 comebacki kolikoilla. Kolikoilla. Mä aina innostun, jos pääsee coinseilla avaamaan toisen käyttäjällä. Sitten mä voin näyttää teille esimerkki, että tämän takia ei kannata avata coinseilla päkkejä. Noniin, sieltä pisti E-tuska invitein. Ja siellä meillä on muutamat player pickit ja sit vielä nää coinseilla. Firmino! Madison. MP Tande, mukava veli ja huono Fifan pelaaja. Jos Alisson loukkaantuu, niin Karius voi saada Revenge Challengen, totta.
Otetaan tosta Metaisamendi. Ja vielä pari. Olipa randomissa järjestyksessä, mä misklikkasin ton yhden, niin... Ei näytä tyylikkäältä toi pikkien avausjärjestys, vaikka eipä sillä silleen väliä. Ja toinen mendi, niin otetaan ennemmin kulut kuntoon, Kulusevski. Ja sit täällä oli jotain muuta sälää ja 100 comeback coinseilla. Otetaaks me nää muut sälät? Otetaan ainakin tää ja Rare Elec. Ehkä otetaan noi kaikki vaan. Kaikki pois. Store tyhjäksi. Niin sen olla pitää. Saataisko hei tota 450 tykkäystä seuraavan 5 minuutin aikana? Jos se on mahdollista, ois tosi jees. Nimittäin tällä hetkellä 385 tykkäystä näyttäisi olevan täynnä. Ja Prime Electrumista meille pärähtää joku fantastinen Tots-kortti. Tai sitten ei. Tuleeko Ronaldo? Toivottavasti. Salah on jo napattu tänään, niin eiköhän se rollekin vielä sieltä paketista tule. Pum, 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 no niin, ja 450 tykkäystä heilahti. Kiitoksia kaikille. Rare Mixed tarjoilee teille nyt semmoset nostot, että ei paremmasta väliä. Vardi vissiinkin kuin 86 Englanti Walkout. Ja näinhän se on. Ja sitten oli vielä tällä käyttäjällä 100 kilon paketti coinseilla. Ei muuta kuin auki vaan. Ja otetaan eka preview-päkki. SharePlaylla preview-paketteja, onko mitään parempaa kontenttia? En hirveemmin kyllä keksi mitään hauskempaa. Mutta joo, nyt näette, miksei kannata käyttää coinseja paketteihin. Hän itse pyysi sitä, joten sinne se menee myös. 100 000. Saa tulla aika hyvä setti, että saa coinsit backiin. Kiitos Jei Himenesistä. Iso kiitos. Iso kiitos. Kyllä ne coinsit aina saa tuhlattu, vaikka olisi kuinka paljon coinsseja, niin kun ostat 100 koon paketteja coinsseilla, kaikki vaan discardilla tylysti. Se oli suora quitti. Mä en tiedä, oliko tarkoitus avata enempää, niin mä en nyt itse avaa enempää coinsseilla, mutta jos tämän käyttäjän omistaja haluaa nyt avata vielä uuden 100 000 paketin coinsseilla, avaa vaan. Tai sit mennään seuraavaan. En koita millään tavalla painostaa avaamaan coinsseilla päkkejä, koska ei se fiksua ole. Mutta mulla ei ole tällä hetkellä ohjainta kädessä, että jos nyt kohta avautuu, okei, ei avaudu enempää, se riitti ja ymmärrän täysin hyvin. Kiitokset Eetuska, että tuhlasit coinsseja striimin vuoksi. Shout out. 10 player pikkiä ja 83x5 ja muita paketteja kiinnostaa ehdottomasti. Tiedätkö draftiin tänään? Mä en usko, että välttämättä draftia tulee nyt, koska siellä ei ole vieläkä totseja saatavilla. Ainakaan noin niinku isommin. Mane on saatavilla, se on varmaa, ja ehkä joku muukin. Mut noin niinku lähtökohtaisesti ei ole vielä. Sit kun EA fiksaa draftit, niin on hauskempaa, jos fiksaa. Champs pikeistä tuli VVD ja Dias. No siinä on sulle sitten parit kovat topparit. Voidaan ottaa tiimiarvostelukin, jos hän haluaa, kun se oli tossa aluksi, mutta otetaan ekana päkit ja pikit ja vastaavat kuitenkin. Eli 10 kappaletta. Keskimäärin 10 tämän striimin perusteella voi odottaa noin 1 totsia. Että välillä ollaan saatu 10 sarjasta 2 totsia tässä striimissä, mutta sitten taas välillä ei ollenkaan. Että noin 1/10 tällaista on se todennäköisyys ehkä tämän otannan perusteella. Mutta se on siis vaan keskiarvo, että ei sen perusteella pidä mitään liikoja odottaa. Riyad Mahrez. Ja OK. Striimatko 8 kontsaan asti? Mahdollisesti kautta todennäköisesti, mutta en mä kyllä tiedä,
Oi, diasin totsi. Ei olla sitä vielä hetkinen. Täällä taisi olla punainen dias jo valmiina. No mut saa sitä ainakin valita. Kumpi dias? Jos ei muuta. Nyt alkoi heti pätkivää siellä kaveri kuittaa, että ihan mikä vaan muu totsi paitsi Ruben Dias, kun se oli jo. Mä en oo ihan varma, että oliko siellä. Mut niin, katsotaan, että striimaanko kasin kontenttiin, kun ei sieltä kuitenkaan mitään sellaista tuu, että olisi pointtia jatkaa sen jälkeen striimaa, kun jos sieltä tulee joku hyvä SBC, sit siinä menee oma aikaa, että te teette niitä ja sitten pääsee availemaan, mut en oo varma. Katsotaan, mikä on fiilis. Vielä pari 80 plus playerpikkiä. Thiago Silva. Se on tullut aika usein, mutta eipä siinä mitään niin erityistä ole. Silva ja Dias siitä kova toppari. Pari ja viimeinen. No sieltä tuli just se yksi totsi kymmenestä, mikä sanoi, että on about keskiverto. Sitten siellä oli jotain päkkejäkin. Joo, 11 pakettia. Katsotaan, että mitä siellä on avattavana. Okei. Käy. Käy tällaisetkin, totta kai. Kyllä musta tuntuu, että noi pikit on nimenomaan ne, mitkä antaa totseja. Ei paketeista ihan älyttömästi tullut. Meneekö discardilla? Kyllä. Sain KDBin totsin playerpikistä. Toi on tosi kova. Ja kelpaisi itsellekin ehdottomasti. No niin. Lukaku. Mielipide, että Cordoba maksaa 20 tonnia. En tiedä pitääkö paikkaansa, mutta jos pitää, niin ei yhtään yllätä. Se oli ihan hyvä. Oliko se Rare Electrumi? Nimittäin Lukaku ja Loris Fodder mielessä. Juu, noita ei tietenkään avata, mutta tämmönen vielä. Kuka on huuhkajien paras pelaaja? Kyllä se Radetski on. Romero sieltä, niin. Inform Romero. Ihan ok kortti. En mä nyt tiedä käyttääkö sitä kukaan, mutta on pahan kuitenkin. Ja Mahrez, joka napattiin pikistä niin ikään. Katsotaan vielä se tiimi nopeeta. Oliko täällä se Ruben Dias jo Foot Champions-versiona? Juu. No, sait pahan sitten Diasista myös sinisen version. Carlos ja Alania vissiin tänne pläänitään. Kiva tiimi. Braithwaite edelleen tiimissä. Ja De Bruyne myös Untrade. Ai että kelpais. Jotenkin olisi siis respected siitä, että toi Braithwaite on tossa, mutta se kyllä vähän ikävästi, kun se on itse off-camilla plus sen takia myös Son on off-camilla. Vähän siinä ja siinä. Kova kortti, mutta en tiedä. Mites olis Tots Kane SBC, Son ja Kane Spursin pojat, oisko nätti? En mä tiedä, onko se Kane hyvä kortti, mutta se voisi olla tähän tiimiin ihan hauska, mahdollisesti. Toki siellä oli Gomezinkin Fire-korttia, että siihen toi Flashback Gomez olisi kans kiva uppi ehdottomasti. Hyviä pelaajia, ja sit muutama semmonen ei ehkä niin ajankohtainen, tai siis ainakin tää Gomez, tämä nyt varmaan päivittäisi, ja se on ehkä se pointtikin. Toki täällä on sitten pelännittynyt just tää Carlos ja Alan, niin saa nähdä mihin riittää budjetti. No kyllä se riittää, koska jos Carlos swapseista, jos et ole käyttänyt sun tokeneja ja coinsit, Alanin saat helposti ja siihen vielä jotain pikkuuppia. En tiedä. Ihan kiva tiimi ja potentiaalia on vielä parempaankin. Vai että kaveripyynnöt. 10 pikkiä, 12 pikkiä, 15 pikkiä, 1 000 000 pikkiä. Katsotaan mitä kaikkea ehditään. Missäs oli ne kaveripyynnöt? Tossa tuolla joo. Hyväksytään ne nyt seuraavaksi. Kuka seuraavana? Asunnoton Atte. No 83x25 kyllä kiinnostaa. Totta kai ne valioliikapikitkin kiinnostaa, otetaan niitäkin, mutta kyllä tuo menee ehkä edelle kuitenkin.
kyllä me varmaan, jos te haluatte, niin voidaan sinne kasin kontsaan asti striimata, että ainakin nähdään, mitä siellä on. Ja sit voin kertoa mielipiteeni. Mutta sen suhteen ei kannata liikaa odottaa kuitenkaan. Ei riitä netti. No ei voi mitään. Otetaan sitten, ainakin Finvikillä toimii varmasti, niin otetaan hänen 10 pikkiä sitten seuraavaksi. Mitä teet swap tokenilla RTG? Se on hyvä kysymys ja mä en ole vieläkään päättänyt ihan täysin. Jotain ikoneja varmaan kyllä. Mua periaatteessa houkuttaisi, tiettekö, pistää kaikki peliä ja hommata se Prime Hulit sieltä, mutta sit en mä tiedä. Olisi vaan nättiä saada Hulit klubi ilmaisella. Toki aikaa se vie siis, eihän se sinänsä ole ilmaista ne tokenit silleen, että jos siinä menee aikaa aika kauan, niin sen ajan voisi käyttää myös muulla tavalla. Hetkinen, näähän on... Ai, täällä on 75 pikkejä. No otetaan nyt, kun saavuttiinkin. Nää on kyllä... Tää on kyllä vähän dihkeitä nää 75 plus pikit. Sitten vielä, kun SharePlaylla ei toimi nopeiten tää nettikään, niin mä ainakin skippaan nää ja koitan ottaa niin nopeita kuin haluan. Gullit ei vörtti. No ei se ehkä... No, siinä ja siinä, kun... Se olisi niinku... No joo, en tiedä. Mitä mä teen näillä 75 pikeillä? Mä nyt sen takia misklikkailen, kun tää tulee vähän viiveellä näitä SharePlay, ja sit kun mä koitan skipata noin, niin... Didi, käy tälleen. Matheus parempi kuin Hulit. Mä oikein tiiä. Tiiäpä tosta. Mä itse tykkään Hulitista. Kyllä mä tiiän, että Matheus on tänä vuonna kyllä kova kortti. Ring First Ownerina, nauti siitä. Siinä on paras, mitä tänään on tullut. Ja viimeinen. Noi. No siinä oli yksi Premier League-pikki. Kiitos Finvikille, mutta jatkossa mä en noita 75 plus pikkejä kyllä mielellä ota, mutta siellä on 80 plus pikkejä kuin tilauksesta. Voidaan niitä ainakin käydä tosta availeen. Teetkö vielä jonkun pakettien avauksen ennen kuin Bundesliga-totsit tulee? Kyllä, kyllä. Tuun availeen noita 80 plus player-pikkejä myös RTG:llä. Ei voida liittyä, voihan harmi. No, kokeillaan sitten tätä seuraavana. Sielläkin näyttäisi olevan kympin sarja 80 plussia. Mikä on sun lempiruoka? Tortilat ja sushi. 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 Teetkö 92 plus moments packi? En mäkään tiedä. Se on vähän skämmi se 92 plus. Tai siis silleen iso osa Momentsikoneista 92 plus, niin joo, se pitää paikkaansa, mutta on jo vähän semmonen. Ei ole valheellista markkinointia IEltä, mutta vähän semmonen fiilis tulee. Ois nyt edes 93 plussa, niin vähän karsis enemmän. Oisko jollelle tots tämän kuun lopussa? Toivoa sopii ehdottomasti. Tuleeko nyt invaittia ollenkaan vai vaihdetaanko seuraavaan? Ei näytä tulevan. Ois pikkejä. Otetaan remonttirami sitten seuraavaksi. Se menee edelle sen takia, että ollaan useamminkin hänen käyttäjällä avattu paketteja ikonipaketeista lähtien, niin mä yleensä priorisoin tällaisia käyttäjiä, jotka
joilla varmasti on kyseiset paketit ja näin poispäin. Vai tuleeko sitä invaittia? No sieltähän se tuli. Jome, se Inchakin icon-kortti perustuu siihen, että se oli oikeasti ikoninen pelaaja. No ei siellä ihan hirveästi ollut 80 plussia, mutta voidaan me... Otetaan Kane. Oli sitten duplicate tai ei, niin kyllähän se nyt 90 fodderi haluut mieluummin kuin Fabinho. Okei, se on totta kai se on Untrade duplicate. Siitä pelin paras veska first ownerina kyllä meinaan kelpaa. Oisin mä tostakin voinut ottaa 84, mutta mä tiedän, että sä remonttirami haluut ihan varmana pelin parhaan veskan. Kato, Dias! No, ei huonosti kyllä neljästä pikistä. Tots Dias ja Harry Kane. Molemmat toki duplicateja. Untrade duplicateja. Mutta onpahan se ainakin Potter mielessä hyvä. Neljästä pikistä, niin... Sanoisin, että aika hyvin. Pelin paras veska, pelin paras hyökkääjä ja pelin paras toppari. Niin ja pelin paras CDMkin. Kyllä meinaan passaa. Mitä? Ei mun kai tiimiarvostelua pitänyt ottaa, mutta tässäpä se kuitenkin on. Ei oo edes se Dias, mikä sulla on valmiiksi niin tiimissä. Ja ymmärrän kyllä, mullakin menisi varmaan tää pool duo edelleen. Toty Dias, se on spesiaali. Tots Dias ei oo ihan samaa tasoa kumminkaan. Ihan kivan näköinen FC Vatanen joukkue kumminkin. Donaan 10 euroa, jos avaat mun 20 player pickiä. Ehkä vähän epäilen, mutta katsotaan. Siellä oli, välissä oli pistänyt 12, sitten oli 26, sitten nyt on 20. No, en tiedä miten käy, mutta voidaan antaa chanssi. Ja tervetuloa Pirkan dietti striimin pariin myös. Tuleeko nyt Sainiot pelaan invaittia? Vai onko tämä käppi? Mitkä instructionit vieralla, kun pelutat sitä keskikentällä? Se riippuu vähän, millä pelipaikalla mä oon sitä keskikentällä peluttanut. No, mä puhun siitä ens RTG-jaksossa enemmän. Noni. Yllätys, yllätys. Tehdäänpä noin. Ja sitten seuraavaan. Dyn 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 dyn. 80 plus pikkejä ja 2 prem uppia tiimiarvostelu. Koitetaan. Siinä vaiheessa kun alkaa tulla väsynyttä trollia, niin tietää, että pikkuhiljaa on taas aika pistää pillit pussiin. Otetaan vielä muutamat paketit. Me ollaan kumminkin sen verran totseja jo napattukin tänään. Niin kuin mä sanoin alussa, kun saatiin se totsala, että siitä on aika vaikea vetää paremmaksi. Niin ei olla siitä sit saatu enää parempaa myöskään. Mutta on tullut hyviä totseja. Ja ei voida liittyä. No, minkäs teet? Voidaan ottaa tää Teronuppi on pistänyt sen verran kauan invaittia, niin katsotaan se. Tarviin kyllä kohta lisää vettä. Vesi loppuu. Mille käyttäjälle kaveripyyntö? Videon kuvauksessa on ohjeet. Kaikki mitä sä tarvitset elämääsi on videon kuvauksessa. Ja Elhefex. Edelleen joo, no, mä en ihan hirveesti ole Nepenthesin videoita katsonut viime aikoina, mutta tykkään kyllä. Ei vaan kaikkea ehdi, mutta siis joo, ehdottomasti Nepenthes edelleen peukku. Ja tuossa oli kysymys, että mites muuten ulkomaalaiset, niin
Mulla ei ole mitään sellaista tiettyä kanavaa, niin kuin ulkomaista FIFA-kanavaa, mitä seuraa, mutta kyllä niitä on. No totta kai Danny Arons on yksi, mitä tulee suosituksiin koko ajan usein klikkailla ja muutamia muitakin. No nyt ei sit toimi mikään. Ja tossa on toi Minecraft sen takia, kun... No kokeillaan tätä. Tuntuu, että ollaan saavutettu taas tässä striimissä se piste, kun hommat ei enää toimi. Kaikki koittaa viittaa siihen, että olisi aika lopetella, mutta mä annan vielä mahikse. 10x80 plus pikkiä. Kyllä me voidaan ehkä ottaa. Venataan hetki, jos tää kaveri tulisi. Nää, en mä jaksa. Otetaan enemmän nakkikana. On sen verran hieno käyttäjänimikin, että voidaan tästä kokeilla noita pikkejä. Upsista keikkaa vahingossa itekin lähden ryhmästä. Säätäjä puksi vauhdissa. Ja sieltä pistää joku vaan pari euron donaten kiitoksia. Kumpi vie, Rellu vai Liverpool? No, me puhuttiin tästä jo aiemmin, mutta sanotaan Liverpool. Jos sais päättää, niin ei kumpika. Mä en haluaisi, että kumpika voittaisi tsemppäriä. Mutta sanon Liverpool, jos pitää päättää. Noni, sieltä tuli nakkikanan invaitti. Katsotaan, päästäisikö me nyt? Jos tää ei toimi, niin en tiedä jaksaako enää. Tässä on nyt sen verran säätämistä ollut nimittäin viimeiset minuutit. No se toimii. Noni, mut huono yhteys. Ja katsotaan jakajan peliä. Ei. Avaa vaan ne pikit, kun oot valmis. Siis ei siinä mitään, mut siis mä en pääse nyt ohjaamaan. Ja toiseksi toi näytti heti huonoa yhteyttä, niin aika rip. Paras nosto, Totsala. Ja nyt ei ole jakajais pelin ääressä. Nakkikana, voisitko se tulla paikalle? Noni, sieltä hän tuli. Okei, nyt mä pääsen. Kiitos. Nyt mä pääsen ohjaamaan itsekin. Loistavaa. Yhteys ei ole mikään paras mahdollinen. Se voi merkata vaan ja ainoastaan sitä, että tällä käyttäjällä me päkätään lähes 100% varmasti jotain hyvää. Kuten muun muassa Antonio Rüdiger kelpaisi varmaan sullekin. Kyllä 10-1 totsi tulee. Te, jotka pistätte tuovaamaan 8 jälkeen, niin miksi vasta 8 jälkeen? Ei sinne 8 kai tulossa mitään erityistä paketteihinkä. Niin mä en oikein tiedä, mikä se pointti on 8 jälkeen avata. Mä ymmärtäisin, jos niinku tyyli vaihtuisi totsi tai jotain, mut kun nyt on tiistai-ilta, ei sinne ole tulossa mitään niin erityistä. Lorisin Hugo siitä. Noniin, Rüdiger taas kerran ja Saulki ollaan napattu jo. Mikä oli sun reaktio, kun näit, että X-Juttin jo kommentoi sun video? No, ei oikein mitään erityistä. Musta tuntuu, että se on vaan jotain random draft-videoita selannut ja kommentoinut vaan. Ei se varmaan sitä itse video ole katsonut, kun se on kuitenkin suomeksi, niin eihän edes todennäköisesti... Mistä mä voin tietää, osaako hän suomea, mutta todennäköisesti se on vaan semmonen NS-botti-kommentti. Come on, annappa nyt se totsi. Usein on tullut 10, mutta enää yksi mahdollisuus. Täältä tulee tots Bruno. Oli semmonen fiilis, mutta väärässä olin. No ei se aina. Aina voi kolahtaa. Nämä oli ehkä huonoin 10 sarja. On tossa pari walkouttia Mahrez ja Loris, mutta ei mitään älytöntä. Kiitokset nakkikana kuitenkin, että päästiin avaamaan pikkejä. Onko Antonin totsvörtti? En oo testannut itse. Mutta ei se ole mikään älyttömän hintainen ja sillä on hyviä statseja. Weak footi on ongelma, mutta jos osaat skillailla, niin voisin kuvitella, että olisi ehkä vörtti ostossa. Onko Tots Hugo toiminut? Joo, Loris on oikeinkin hyvä. Ja Lima Duttin jo kommentoi, se oli joku draftivideo tässä tällä...
viikon sisällä, en muista, olisiko ollut sunnuntain drafti tai jotain tällaista. Muutama päivä sitten kumminkin. Ja jatketaan. Ei se iskavi... Mä otetaan vaan nää valioliiga. Mä en enää... otetaan 75 plussia hetken aikaa. Ota siitä Duplicate Grealish. Mä en jaksa. En jaksa 75 plussia. Ne oli edelliset, oli niin karmeita ja etpä sä niistä oikein voi odottaakaan mitään. Vielä varttikasin kontsaan, Tielemans. Niin otetaan 75 plussia tällä käyttäjällä niin kauan, kunnes ei tuu vähintään 83 Ritter-pelaajaa, eli se voi päättyä ekaan. No sieltä tuli 83, Fernandinho, mä otan silti puodon, mutta siis niin kauan, kunnes ei tuu. Seuraava yritys siis. Ei lopu vieläkään, Iago Aspas, tässähän tätä menoo. Availlaan kaikki 75 plussat vielä. Edelleen. En mä kyllä mitään Volantia duplicateina pikkaa. Sissoko idis. Ja tuosta. Nyt se loppu. Andre oli viimeinen. Loput pikit saat ottaa itse mun puolesta. Kiitoksia pikeistä. Mutta niin kuin mä tossa aiemmin mainitsin, 75 plus pikkejä mä en ihan hirveesti halua tehdä. Yritän tehdä Icon Packin. Olis kova jos teet. Mä annoin tällä jo yhden chanssin, mutta kokeillaan vielä uusiksi. Nimittäin silloin tää kaveri ei reagoinut sitten mitenkään. Oon kattonut koko liven alusta asti. Hei, aivan mahtavaa ja kiitoksia. Saataisko hei 550 likeä täyteen? Seuraavan puolen minuutin aikana ehkä, koska nyt on 527. No niin, sinne nyt tuli invaitti. Eli jos et ole vielä pistänyt peukkuja striimille, mä arvostaisin suuresti. En oo pelannut FIFAa joulun jälkeen, mitä tähän peliin on tullut. Menis hetki aikaa selittää, niin mä en. No, kaiken näköisiä promoja nyt viimeisenä totsi totta kai. Katsotaan saapuuko jakaja pelin ääreen. No niin, onko täällä niitä pikkejä? Eipä taida olla. Mä vie testaa. Olihan siellä. Piti testata hopeepäkillä, että onko niitä. Jos ei olisi ollut, olisi mennyt coinsit, mutta eipä se. Hopeepäkit on ihan vörttejä. Vörtimpiä ainakin kuin kultapaketit coinseilla. Saadaanko nyt toto? Oliko se tupla matipit? Come on, EA. Ei kun sori, se oli ihan... Sori, olisi pitänyt ottaa matti. Keskitytään nyt hetken aikaa. Huomaa, että ollaan hetki näitä paketteja avattu. Alkaa olla vähän väsynyttä menoa jo. Menoa jo tässä näin, mutta venataan siihen kasin kontsaan asti ainakin. Jorginho, melkein Ballon d'Or-voittaja. Kuvitelkaa, jos Jorginho olisi voittanut Ballon d'Ori. En mä tiedä mitä on. No nyt nää on saatu. Ei kun niin, mä en ottanut Matipia. Nyt se Matip sitten. Matipinkki. Ollaan saatu niin monta kertaa, että ei tässä enää ajattele mitään muita kuin Matippeja. Kauan aiot striimata vielä. No katsotaan ainakin toi kasin kontsa ja katsotaan sit, että onko vielä jotain, minkä takia striimata. Sieltä tulee jo vähän parempaa, 85 Gündoğan'i, Jorginho, Firmino, mutta se ei riitä. Shh.
Se ei riitä. Tuntuu, että nyt on mennyt tots-hanat kiinni. Me ollaan saatu varmaan joku plus... Olisiko plus 20 totsia tässä striimissä, mutta ei hetkeen enää yhtään. Onko ne hanat pysyvästi kiinni? En tiedä, mutta mä tiedän sen, että vesihanat ei ole kiinni nimittäin. Nyt seuraavaksi mä käyn täyttämässä meikän vesivarastoni, täyttämässä vesimukini. Eli palataan ihan hetken kuluttua, käyn nopeeta Tää ei oo mun Minecrafti. Kyllä mä omistan Minecraftin, mutta koneelle. Mutta niin, mä tuun parin minan päästä takaisin, niin pysykää kuulolla ja katsotaan kohta kasin kontenttia, mitä ikinä nyt keksitäänkään. Vielä varmaan vähän heitä myöskin teidän paketteja avaamaan. Taneli, penatkaas ihan hetki vielä. Ja tuosta tervetuloa takaisin, tai siis tervetuloa minulle itselleni. Jes, eli kello on nyt 19.51, niin voidaan ottaa vielä, katsotaan onko tuo invaitteja jotain niin sanotusti järkeviä. 10 kappaletta käy, ja otetaan näitä paketteja, pikkejä, mitä ikinä teillä onkaan, niin ainakin tohon kasin kontsaan asti. RTTF Walker vai Totstar? Se vähän riippuu siitä, että haluatko sä puolustavaa laitapakkia, sit Walker. Mut jos sulla on paljon väliä sillä, että kuinka hyvä toi laitapakki on pallollisesti, niin sit kyllä Trent ennemmin. No niin, joo, se oli tää reissulasse. Nyt tulee taas viestiä, niin vaikea klikata edes oikeeta. Tante Pro FIFA-pelaaja. Miksi se on tolleen lainausmerkeissä? Prohan se on. Jaha, sieltä on jo Rodri vissi, jos en tiedä mistä toi on. Mutta kuitenkin, jatketaan. Ei se ainakaan just nyt on napattu, kun se on muokattu jo pelipaikkakin ja chemstylekin lyöty Rodrille, mutta siinä se nyt kuitenkin on. Limalle... Hetkinen, mitä Lima kysyi? Mikä oli huonoin?
ehkä tota... No mä en hirveesti välittänyt siitä ysistä silleen. Mut kyllä ehkä tota noin ykkönen on tota noin huonoin Star Wars, vaikka Maulista kyllä tykkäsinkin hahmona, mutta en mä tiedä, se on vähän nihkeä leffa sinänsä. Pitäis vähän pidempään miettiä. En niin sanotusti lyö vastaustani lukkoon, mutta jos nyt noin nopeasti pitäis heittää. Vielä tosta muutamat 80 plus player pikit. Ilkei kyndohka. Nyt on totshanat lyöty kiinni, mä oon siitä varma. Niitä tuli yhdessä vaiheessa, tuntuu, että tuli koko ajan näistä pikeistä. Ja nyt ei vaan tuu. Kyllä me nyt yks tot saadaan tänään vielä ainakin, pakko. Ja mä nyt siis tuolla episodeilla meinaan sitä, kun puhuttiin noista Star Warsista, että tota... Tai no joo, en mä jaksa selittää. Otetaan vaan jotain hyviä totseja. Fernandinho ei ole hyvä totsi mielestäni. Viimeksi kun tsekkasin ainakaan. Vaikka toki siitä on ollut ihan hyviä totseja vuosien varrella, jos noi vanhatkin lasketaan. Ei ollut kovin maukkaat ne. Kyllä on mennyt hanat kiinni. Tsemppärimane vai totsmane? Tots tottakai. Ainakin toistaiseksi parempi kortti ja skillit. Niin toi on mun mielestä aika ilmiselvä. Eikö sillä ollut sama rating? Mun mielestä Totsmanella oli muistaakseni paremmat statsit. Tästä en ole ihan sata varma. Sulla on 1701 peliä pelattuna. Mistä sä sen näit? Vai katoiko sä jonkun vanhan videon rekordi? Koska toi voi pitää paikkaansa, mutta mistä se toi kuulosti pelottavalta, jos sä oot, tai en mä tiedä, näekö sitä jostain mun rekordin tällä hetkellä? En mä tiedä. Pena ei tuu varmaan nyt draftia. Toivon, että nyt kasilta EA pistäisi draftiin enemmän totseja. Ja ylipäätään enemmän tuoreita kortteja, niin se olisi kyllä arvostettua. Muutama minsa vielä kasiin, sitä ennen. Koitetaan nyt napata. En muista kuinka monta näitä ollaan nyt avattu putkeen ilman totsia. Sitä ennen tuli jatkuvasti vaan. Totseja totsien perään. Nyt tyyli, että 85-set, 86-set on parasta, mitä tää antaa. Ehkä joku loris sinne tänne. Sen näkee tosta mikkitelinen asennosta ton rekordin. Aivan, oishan se mun pitänyt tietysti tajuta heti. Jimenez, Jimenez. Come on nyt. Nyt jotain tota noin niin. Parempaa sit. Nää on ollut niinku aivan kämäsiä nää viimeiset. Jos me oltais skipattu viimeiset noin 30-80 plus pikkiä, mä oisin suositellut näitä. Mut nyt tulee niin järkyttävää kuraa, et ei voi ku itkee. Miten, niinku, ihan kuin ei olisi nerfannut kesken tän striimiä heti kun mä valitan, sieltä tulee totsi. Se on toki niistä heikoin, mutta Team of the Season. Rodri, voihan sieltä vielä tulla kolmesta toinenkin. Se piristäisi päivää kummasti. Edi Cavani. MP Midwander. Vander Carr. En mä siitä tiedä, mutta Midwander Saar niin on kyllä kovan luokan veska. Nimenomaan Midwander Saar. Se on todella hyvä. No, tää oli ihan ok. Tää oli ihan hyvä 10 sarja. Vähän walkouttia, informia, totsia. Ei mikään crazy. Mut ei voi liikaa myöskään valittaa. Ehitäänkö me vielä jotain? Jos siellä on joku nopea invite, niin katsotaan. Ennen kasia. Mun mielestä me tsekattiinko me tää käyttää jo? Kokeillaan nyt sitten. Yksi vesilasi on 30 minaa liveä lisää. Ei se kai ihan noin toimi kuitenkaan.
hommaa tehdä sun tiimiin. En mä tiedä, onko mitään pointtia. Mulla on jo kaksi ainakin statsien puolesta kovempaa valioliikaveskaa klubissa, niin Tehea voi olla hyvä inkeen, mutta mä tykkään siitä Tots Lorisistakin niin paljon, että en tarvii just nyt uutta veskaa. Maikon pakam. Kuinka kauan tossa on aikaa vielä? 86 tiimi enää. Luulis, että sais tehtyä sit. Mä voin venata hetken yli 8 ainakin, jos tota Rami saa Icon Pakan V. Nyt. Okei. Okay. Avataan. Ja sit katsotaan 8 konsa. Eli Remo, pistä vaan invaittia. Tai mä voin itseasiassa pistää sullekin. Tai liityt vaan tänne ryhmään, niin voidaan ottaa auki. Auki pois. Ja sen jälkeen sit 8 konsa. Saitko Alisoni vielä revuista? Ehkä sain, ehkä en. Mutta tota, huomenna näette VL-revut. Pystytkö Rami pistää vielä silleen, että pääsen noin? Haluatko sä Rami, voit pistää vaikka viestillä, haluatko sä? Miten haluat, että avataan tää ikonipaketti Roulette Stats Reveal ihan vaan suoraan? Jos on jotain toiveita, niin kerro. Marcelo ja Schmidt. Venaa meitä siinä. Ok. Joo, mä tiedän, että kello on 8, mutta meillä on tässä ikonipaketti ennen. Ruletti. Okei, mennään sillä sitten. Eli nopeet ikoniruletit vielä. Ja sitten sen jälkeen. Fodenin Tots. Näinkö? Mä oon kyllä kuullut siitä ainakin, että se olisi... Tai huhuja, että se olisi tulossa, joten ei sinänsä tule yllätyksenä. Okei, mä ignoraan hetkeksi chatin. Mä en halua liikaa nähdä, että mitä sieltä tuli. Tai mä nyt vähän niin kuin näin jo, mutta... Toisaalta se oli vähän odotettavissakin. Nyt keskitytään ikonirulettiin, eli 92 plus Moments Player Packi. Se lähti tosta avautumaan. Ja tota... Ei, me otetaan eka tää ruletti, sit vasta 8 kontentti. Mä pistän tähän vielä äänestyksen. Eli tota... Sieltä niin. Tuleeko vähintään 94 Rated Icon? Eli tosissaan avattiin juuri tuo 92 plus Moments Icon Packi. Niin napataanko sieltä kovaa ratingia vai ei? Skibidibidittu tyyrytyytyytyytyytyy. 66% tällä hetkellä, 74. Okei, eli enemmistöllä on vahva usko korkeareitted ikoniin. Katsotaan, miten käy. Nyt sen ikonin pitäisi olla klubissa joka tapauksessa, kyllä. Eikä ainakaan tuon perusteella ollut duplicate, tai siis ei ollut duplicate. Mutta käydäänpä katsomassa, että mitä sieltä on oikein saatu. 71% uskoo, että tulee vähintään. Vähintään tota toi 94, eli kova luotto siellä selkeästi teillä. Korkea rated ikoni, me ei nyt tsekattu, että oliks täällä klubissa jo valmiina jotain sellaista, mikä ei ole tossa tiimissä. Mutta katsotaan, Walesista lähdetään liikkeelle. Tää on eka ruletti tänään, joten nauttikaa. Juho Räihä pistikin sieltä ehkä ruletin kunniaksi tai muuten vaan euron donaten. Iso kiitos Juho, heitetään Juho tonne uusimmaksi lahjoittajaksi ylös vaan. Ja sitten jatketaan rulettiaa. Greif. No se olisi kyllä aika nätti. Kelatkaa ainoa ikoniruletti tässä striimissä ja Greif sieltä, niin huhhuh, kelpais. Ei voi muuta sanoa. Mä en oo tehnyt niin pitkään aika ikonirulettia, että pitää oikein miettiä näitä maita. Että mistä kaikista, että en mä missaa mitään. Tietysti tota noin, niin... Top 9 lopuksi, että ihan tarkoituksella Espanjat sun muut jätän väliin vielä toistaiseksi. Mutta jos mä nyt missaan jonkun ei-top 9 maan vahingossa, niin... Mä oon pahoillani, voin olla vähän ruosteessa rulettien suhteen, kun... Niin kuin sanoin, ei olla hetkeen näitä tehty. George Best Moments, joka on saatavilla niin ikään tuolta
niin Icon Swapseista ei ollut myöskään Okocha, eikä ollut myöskään kumpikaan Meksikon mestareista. Eteenpäin, täällähän Japani oli seuraava, mä vaan varmuuden vuoksi tsekkaan, mutta joo, ei sinne ole vieläkään ilmestynyt maita, jotka tulisi ennen Japania. Ei ole myöskään Drogbaa, eipä se Islantiin pitänyt klikata, vaan Unkaria. Puskasin Moments, se jos joku olisi hyvä top 9 ulkopuolella oleva ikoni, se olisi ihan älytön. Se olisi niin älytön, että sitä me ei myöskään tietystikään saada. No, eteenpäin sano mummo lumessa ja Michael Essien unessa. Unta se vaan oli ja sen takia ei Essieniä tullutkaan. Jari meidän sankari. Ei tällä kertaa. Pikkuhiljaa tahti hidastuu, kun lähestytään niitä top 9 maita ja sen kunniaksi DJ Tonchaa pistää sieltä parin euron Donatellon. Kiitokset päivänne DJille myöskin. Ja... 3 aata siinä on. Noin, sinne heitettiin Tonchat ylös. Essien ei voi tulla edes. Miksi ei voi tulla, vai oliks tuolla Essien? Et kattonut Skotlanti, tämä pitää muuten paikkaansa. Mä sanoin, että mä saatan olla vähän ruosteessa. Niin en mä välttämättä kattonut, joo. Litti ei voi tulla, oliks sekin? Ei kun niin, sori, se on se 92 plussa. Aivan, mä en sitä muistanut. Totta. Ootte oikeessa. No, jatketaan. Katoinko mä jo Tanska? Schmeichel ainakin menee reitingin puolesta sinne kai. No, oli miten oli, niin Samuel Etohan se on, ei sitten. No, tsekki. Peter tsekki. Ei Kroatiaa, kun sykerkä, mä tiedän mikä se reiting on, mutta ton momentsin. Stoichkovin moments ei myöskään ole. Eli top 9 mennään. Englanti ekana. Lineker, että siellä kommentoitte, niin katsotaan. Laina Ruhni. Ei sen enempää, ei sen vähempää. Mitä sanoo Italia? Moments Maldini ei tarvitse sitä SBC:tä ainakaan tehdä. Del Piero. No jaa, vähän semmonen fiilis tästä kortista. Oliks tästä varsin edullinen SBC:kin, oiskohan ollut? En mä oikein tiiä. Kyllähän Pirlo ihan hieno pelaaja on ja näin, mutta... ei se nyt kumminkaan niin hyvä. Kyllähän sieltä weak footi löytyy, mutta kiitoksia remontti Ramille näin tällä kertaa. Käydään vielä katsomassa 8 kontentti, vaikka kello onkin vähän yli 8, niin te pyysitte sitä, niin käydään tsekkaamassa, mitä sinne on EA meille tiputtanut. Ja vastaus, tuleeko vähintään 94 rated ikoni, niin eipä tullu. Katsotaan vielä 8 content, ja sit mä vielä tsekkaan nopee noi ilmoitukset, onko siellä jotain mielenkiintoista, jos ei ole. Joo, mä tipun... Antti kommentoi sulta putos, jota joo, se oli tyhjä vesimuki, mikä tippui. Eli ei ihan hirveesti mitään merkityksellistä, mutta siellä on toi Fodenin tosissaan, SBC. 92 overall, dribbling statsit tottakai. Todella hyvät composure, 90 ei ole tässä vaiheessa korkein, mutta kyllä se menee. Joo. Mä tykkään ihan Fodenista tässä pelissä kyllä, että sinänsä voi olla ihan hauska lappu. En tiedä, onko mikään maailman spesiaalein, mutta No, 88 Raider-tiimi ei tässä vaiheessa ole niin hirveästi, kun ei ole mitenkään älyttömän kallista. En tiedä.
En tiedä mitä tuosta sanoa. Joo, Enkunkun potmi se tuli, joo. Joo, Enkunkun potmi. Tässä teki hauska, kun täällä on kaksi Enkunkun potmiakin tehtävissä samaan aikaan, silleen. Onks sä edes tosissas? Ainoa mikä tän kortin pointti on, on tyyliin se, että tota, pumppaa vielä vähän enemmän sen Enkunkun totsin statseja. Joo. Ja jotain uutta challengea tuli vissiin tänne, mutta ei nyt mitään niin maailmaa mullistavaa. Et katsotaan noi, onko täällä vielä jotain. 84 plus player pikki, 85, 83x5 ja me voidaan tää ottaa vielä. Tälle annan mahdollisuuden. Sit musta tuntuu, että saattaa olla aika pistää pillit pussiin. Mä en jokaista noita 84 plus player pikkiä jaksa nyt ottaa. Koska siinä menee muuten liian kauan aikaa. Eli 84 plus prempikkihän on nyt uutta kontenttia, mutta tota. Katsotaan, jos tota noin, niin tämä kaveri invais nopeeta. Voitko katsoa Akin Fenwan? En mä sitä nyt tässä olla sen enempää esittelemään, kun se on jo tullut aikaisemmin. Mutta sieltä löytyy. Löytyy tiimiä. Me otetaan se tiimiarvostelu tota, ton pikin ja päkin jälkeen. Eli 84 plussa ja parit 80 plussat vielä. Vieläkö saadaan valioliikatotsia? Toivoa sopii parempaakin kuin Jordan Hendersonia vai mitä? Siitä seuraavaa aikamoinen tota noin manupikki, etten sanois. Otetaan vaikka Luke Shaw ja sitten viimeisenä Manu Totsi Cristiano Ronaldo. Kelpais varmaan sullekin. Miksi mä otin just Luke Shawn, kun sieltä napattiin toista perää? No, itseasiassa, niin siellä oli, mä discardaan ton Shaw. Sä voit sit, jos haluat, quick sell recoverilla, mutta ei oo mitenkään älyttömän arvokas. Ja tästä Harry Kane 90. Eli ei tuostakaan totsia valitettavasti. Onko leva toiminut hyvin? No on. Kyllähän tota noin, tai jos katsot RTGn gameplaytä, niin sieltä on nähtävissä, että ihan mukavasti paukutellut maaleja. Eli täällä oli vielä se tota noin 5x83 plus valioliikapäkki. Ja ei totsia, eikä mitään erityistä. Tinje. Eipä näy totsia draftissa. Voi, EA. Nyt vähän tsemppiä niiden totsien kaa. Vielä nopea tiimiarvostelu. Moments Dinio. Onko first owner? Ihan varmana on. Ai, kelpais. Moments Dinio meinaan tuhos myös mut viime VL:ssä yhdessä matsissa iski 4 maalia. Tsekatkaa tämän päivän RTG-jakso, jos haluatte nähdä, kun en osaa puolustaa Moments Dinioa. Kantona kova, Lacazette ehdottomasti peukunarvoinen suoritus. Tykkään tiimistä. Lamine Prime ei ainakaan RB:nä ole ehkä in-game tässä vaiheessa mikään paras. Mutta tota, muuten jepa tiimi. Onko vielä joku semmonen ilmoitus, mihin me tartutaan tänään? 83x25, Mehumuumi on mielestäni muutenkin pistänyt sen verran tonne chattiin pyytänyt, niin voidaan ottaa se vielä tässä ainakin. Mut mä en yksittäisiä 84 plus player pikkejä ota tässä. Pystytkö muumi pistää vielä sellaisen invitein, että ei ole pelkkä näytön jako? Joo, sieltä se tulikin. Eli. Tuosta, onko tämä parempi kuin Kane? Ei!
Aika karu. Tieko silva. Jaiks. No, täällä oli vielä se 83x25. Otetaan tosta vielä Rare Electrumi kans. Tämä tuoko on hyvää tuuria. No se tuo hyvää tuuria sitä kautta, että se edellinen oli, tai siis tää paketti oli huono. Niin sitten 83x25 siunaa meitä vähintään 3 TOTS-kortilla. Katsokaa ja oppikaa. Nyt jotain hyvää täältä. Totsi, come on, Brasilia, Alison. Okei. 95 ratingillään tuo sen mahdollisuuden, että siellä alla olisi vielä jotain muutakin hyvää. Joten toivotaan, että sieltä alta meiltä löytyy vielä jotain muutakin herkkua. Brasilialaiset valioliigaveskat oli tämän paketin teema. Ederson ja Alisson siinä morjestamassa ja Richarlison. Tollaiseen Brasilia-täytteiseen pakettiin on mun mielestä hyvä päättää tämän päivän striimi. Reilu pari tuntia avattiin teidän paketteja pitkälti. Tässä vaiheessa kiitän kaikkia seurasta. Totseja päkättiin, en edes muista kuinka monta, mutta se näkyy varmaan myöhemmin tässä otsikossa, kun tämä tulee myöhemmin videon muodossa myös teille katsottavaksi. Tässä vaiheessa kiitän teitä seurasta. Tykkää jos tykkäsit ja tilaa se kanava, jos oot uusi täällä. Se olisi ensi videoa ja siihen asti.